tehdä poika näin. Elää laita paljon. Eikö se oo enemmän mehua kuin viina? Me annan Mikalle tosta ensimmäisestä. Anna Mennään Ringolle pois. ryyppy tuosta. Ottaa rinkin puolen väliin. Katso kun viedään kotsakin koira tosta tietääkään mun. Onko sulla koira? Älä juo kaikki. Siellä on 5,5 rotekka. Onko sulla oma koira? Se on Leena koira, mutta se on milluna useimmiten aina. Hoidossa. Kun Leenalla on 2 keppiä, niin kävelee näin. Niin, että se on hoidossa sulla. Eipä sinne Pakko kyllä. kysyä. Onko te myydä yhtään tupakkaa? Oispa tupakkaa, niin möisin. Niin. Kyllä muuten. Ehdottomasti möisin. Mies sain kyllä näitä äsken sikari. Niin, sikari, mutta sekin on vissiin aika